terminaali. Joo. Jos puhutaan lentokentästä. Ei siis just, ei se mihin lentokone. Lentokoneet menee sisälle, mutta se on kuitenkin tuossa takana, näkyy tästä. Joo. se ei siellä kanssa paljon mitään sisällä. Ei mahtunut lentokone tuohon noin, niin ei pykännyt tehdä. Niin, tässä on. Tässä on VTC 1 ja 2, ja se 3 on tosiaan se rakennus ja alkutalon vieressä. Tuolla kai sisällä on niinku yleistä toimistofilleriä, eli niin. Penkkejä ja pöytiä. World Trade. Maailmankauppa. Sitten tää on tosi makea. Joulukuusi. Tuohon on kans laitettu noin terrakottiin. Tuo oli jouluaattona 2018 tehty. Kaikki muutta viettänä. Joulua sä oot ollut täällä selvästi. Joulua perheen kanssa, niin kyllä täällä on... Kyllä Minecraftin maailmassa ollaan oltu. Surullista. Mikä tää on? Tää on lentokenttäterminaali. Täällä on check-in. Tääkin on yksi näitä harvoja taloja, mitkä on tehdä täällä kunnolla sisustettu. Siis tässä kohtaa mun on pakko sanoa, mä en ikin käynyt tää sisällä. Oikeesti? Joo. No, tässä on kyllä check-in. Tässä on vielä kyltit tehty tänne. Niinku... Nää, mitä tässä palikoi, että tässä lukee niinku check-in. Aa, joo joo. Ja sit nää tuolla, mistä tää lamppu palaa, on niinku valmiina. Nää rullaa, joo. Nää voi ottaa pois päältä täältä takaa, jos haluaa. Niinku sit niinku nää on toiminnassa, et sä voit tulla tänne, tohon menee laukut. Ja sit sä puhut virkailla, ketä tässä on. Perus lentokenttä. Ja täällä sit, jos menee tänne päin. Niin tää on tää long penkki. Sitten tässä on lentokentän metroasema. Mistä jos mennään turvatarkastuksen läpi. Pitää varoa, että jos olisi klubilta nyt mukana mitä päihdettäviä aineita. Matkalaukut tohon noin. Sitten tästä skannerista läpi. Tää onko teräviä aseita? Epi. Ei mä en saa sitä tästä läpi, antaa olla. Tää on hälyttää. Ei ole työntekijät kaikki lomailee. Sitten täältä pääsee ylös tavallaan niihin odotustiloihin. Alkaa satasesta täältä niinku eri toisesta siivestä, sitten siis jatkuu 200 toisesta. Ja sitten menee vielä 400 tänne ihan loppuun. Nice. Odotustiloihin, penkkei. Ja tässä oli alun perin ideana se, että tässä on ollut command-blokki, mitä sä voit painaa. Sä voit mennä eri lentokenttään niitä myöten. Mutta ensinnäkään command-blockit ei ole käytössä täällä servulla, ja mä en todellakaan tiedä, miten ne saa niinku toimimaan. Niinku ei olla, en tiedä, tuskin saadaan ikinä laajennettua tarpeeksi isoksi. Niin. Sitä command-blockia tarvitsis. Tää on enemmän just koriste niinku suuri osa täällä. Et just sinne mun palat silleen esimerkiksi, jos siellä olisi ollut joku lentokenttä, niin olisi voinut tehdä sellaisen. Mut sinne nyt menee se metro, niin käytännössä se asema. Tässä on tosiaan alunperin oli kaksi kiitorataa. Täällä on 90 asteen kulma siinä, mut sit ne laajennettiin ja nyt tää vaan menee tonne terminaalille tai tonne hangarille tää ylimääräinen kiitorata. Niin et se ei jatko siitä enää. Joo. Nyt se on tällainen iso, laaja alue. Joo. Mistä lentokoneet lähti. Sit tässä on vielä järkyttävä detaili. Tiedätkö, jos pyörät tulee tähän näin, niin ne on tietysti jättäytyy sellaiset skidmarkit. Niin mä oon miettinyt, mistä on tullut väriä. Ja tääkin on vihdoin korjattu, tää ei ollut joo, mennä. Tää on korjattu jo. Piimaksi. Se ei ollut dirtti, jollekin tavallaan leiju tässä maan päällä. Ep. Sen jälkeen on niin vankila. Joo, ja eli Pizarro Islandin. Joo. Toi vankila. Nyt mä todellakin toivon, että sä jätit ne tähän päähän. Joo, mä laitoin ne laajat. Joo, täät löytyy. Sehän nyt se näkyy tosiaan. Tääkin oli alun perin tosi aikaisin rakennettu toi vankila. Niin se oli alun perin just niinku todella kaukana kaikesta. Ei sitä nähny niinku tuolta kaupungista. Mut nyt tottakai tää on niinku tos Ruusuniemen vieressä. Ja tässä nyt näkyy oikein hyvin se kuinka tää leijuu. Joo tää leijuu. Tätä en saanut jaksanut korjata. Mut tää leijuu. Leijuu maassa. Sisäänpääsyä ei tällä hetkellä ole. Ei oo papereita ei päästä sisään. Toi on ihan sisustettu tuolta sisältä. Siellä on vankityrmät ja kaikki, mutta totta kai ei vankilaa noin käppäillä sisään, niin meidän pitää kääntyä 180 astetta ympäri. Jos joku joskus törttöilee ja joutuu vankilaan niin kuin siellä oli aikaisemmin tuomioita annettu, niin sitten joutuu sinne. Eep. Täältä näkee mereltä tosi hyvin tää. Et ei oo liikaa korkeita rakennuksia, mutta niitä on niin myöhemmin
Oho, niin, melkein hajos. Tulos lisää. Eep. Se on hyvä, kun näillä leijuu nää lilliperit aina. Mä joskus kävin siellä Water Templella hakemaan lisää siilänterneitä, niin siellä leijuu niinku yli vuoden jälkeen vieläkin niitä lilliperejä. Nyt pitää varoa niitä pufferfish, ne on noit pieniä. Ne on päässyt karkaan tuolta aatoksen alueelta. Okei. Nää kalat, niin niitä pitää varoa. Älä tuokasit kalaa. Joo. Nyt on aika paljon kyllä, ettei nää kaikki varmassa. Oho! Joo, siinä oli nyt jäbä just otti lämmää. Kuolisin vähän, ei. Toivottavasti, että mun mielestä kyllä se on hipa. Ei, täällä on turtlejakin näin lähellä. Me puhuttiin nyt turtlefarmista, mikä pitäisi tehdä. Niin on, se, no kun näitä on alun perin kaksi. Ei, nytpä löi sitä vahingossa, noniin. Noniin, niitä on alun perin kaksi, mitkä on tuolla aatoksen. Ja siinä on kylän asukas. Se on immersi, kato näillä jo varaa näillä slummin asukkailla. Suon slummilaisilla. Ja varaa ottaa muut ruokaa, niin ne metsästää, kato näitä turtleja täältä. Okei. Svampilta. Se olisi viemässä sitä ateriaa kotopuoleen. Eli menen vielä tähän toiseen satamaan, vaan käydään tuon pienemmällä satamassa. Läntisessä satamassa. Tänne on vähän kikkailua kyllä, ettei näitä kyllä kauhean pitkältä näe tää reitti. Joo, ei. Tästä... Tänne metsätie. Tää on itse asiassa mun lempikohti tästä servusta. Tai vaikka tää on tosi lähellä kaikkea, niin toitekin silti tällainen metsäinen reitti. Tässä tosiaan uusimpi projekti Diamond Palace. Mikä on nyt vähän kesken. Tässä voi käydä tosi niinku ulkon piipahtaa, mutta Ja tää on aatoksen justi se lippu toi. Toi on muuten kukka. Mä en sillä että se oli tietysti sellainen hammasratas, mut se on kukka. Sekin ei muistaakseni kyllä legitisti. Noin bannerit kai mun mielestä legitisti on tehty, mutta... Ja se on nyt tommonen pieni koriste, niin se ei niin paljon haittaa. Jee. Mut niin tosiaan yksi oli kans se, että mä en varmaan isupreetissä tuli. Mut nykyään sä voit kopioida bannerin tosi helposti. Mm. Et tavallaan, että sun ei pidä tehdä nyt designeja siihen joka kerta uudestaan, mut siinä alkuvaiheessa just niinku, ne on kloitettu just kreativella. Niinku siinä on kloitettu tapella niittekään. Tässä on iso lista vissiin, mistä olette suunnitella, mitä rakennat. Joo, tai niinku mitä tässä puuttuu vielä. Jep. Niin, että tuleeko esim. Just maanalle alakertaan. Tuossa menee tie vissiin, tunneli. Se menee tossa, ei mene ihan tästä. Okei. Okay. Menee ohi tästä rakennuksesta. Eli siellä nyt ei tällä hetkellä just siellä. Ja se on vähän se, että mä mietin, että tuleeko tänne useampi sisäänkäyntejä, mutta sitten tavallaan myös tykkää se, että koska tää on tällainen niinku yksityinen paikka. Tässä on noin... Mitkä ruohomuurit? Miskä noit sanotaan? No, kuitenkin tonne aidattu alue. Pensasaita. Niin. Sit just sillain, että se on ehkä parempi, että tässä olisi tonne vähän syrjäisempi sisäänkäynti. Ja tässä on just tää... Satama. Hessula satama. Ja tässä on alikulkutunneli kans tässä. Menee satamaali. Ohittaa tän Liemen kokonaan. Menee siihen lentokentän viereen. Tää on näköjään... Nää on tullut kaks kilpikonnaa, yrittää paritella tai jotain, ne vois työntää pois. No laiva ei muuten pääse sisään, mä just täysin, että tuonne laiva ei pääse sisään, mutta tuonne voisi rakentaa jonkun sellasii. No niin, tähän on kaks porrasta, niin pääsee sinne. Niin. Pitää katsoa, mutta tänne ylös pääsee kyllä tänne kreenin päälle. Okei. Tääkin se on ihan kreeni, ei mitään, mikä tää on Suomessa, kun... Ei tää pelkkä nosturi. On sille joku hieno nimi. Nää ei tee mitään. Joo ei. Tää tavallaan se idea on se, että jos sä vedet tätä, niin tää liikkyis vasemmalle tai oikealle näille reileille. Ai niin joo, toimii sille. Ei näin. Mitä näin tekee? Nää on vissi vaan koristaa. Joo, ne on niinku vaan koristaa tohon sillain. Tää on makea, että tossa on niinku istumapenkki kuitenkin. Tolle niinku ohjaajalla. Tääkin on kyllä makea. Kontitkin saat jaksanut vääntää tänne. Joo, ne on tehty terrakotasta. Niin siinä on vähän tollanen industriaalisempi tekstuuri. Niin, ettei se ja tosiaan, niin... alun perin tässä ei pitänyt olla siilänterneitä tässä maassa. Mut kun tänne oli kans sellanen skeletonifesti, että tuonne pakko laittaa noin valot. Että se näyttää vähän tyhmiltä, niin se on alun perin tarkoitus. Sitten kalaton sea life. Tää oli fish life, joo. Mä tosiaan ostin sit Wandering Traderilta niin, että kaloi tänne näin. Laitoin ne uimaa tonne ja ne sit despawnas. Täällä ei nyt ole kaloja. Siis joku tietää, miten ne saa olemaan despawnaamatta laittaa niille nimet. Laittaa niille nimet. Mut siinä vaan se, että sit pitää käyttää jotain 30 name tagia siihen. Saa nyt niillä jotain mulla on monta stackia
AFK Fishmaster. Voisin niillä antaa tyhjän nimen? Siis sehän voit nimeä, niin tiedätkö sen lajin mukaan? Ei, sillä ei ole mitään väliä muutenkaan. Okei, okay. Ei, mutta nehän vois nimeä just sen niinku lajin mukaan. Niin, totta. No, katsotaan. Sitten en mä tiedä, voisiko tohon, no, se olisi kyllä vähän eläinrääköistä tohon kilpikonnan laittaisi. Joo, ja se kilpikonna pystyy kiivetä pois tuolta. Mä kokeilin. Aha, okay. Mä myös laitin sinne delfiini, mutta se... Itse asiassa tästä Peta ei kuuntelut, mutta se delfiini kuoli tohon akvaariin. En tiedä, se särkä nimenkin delfi kuoli, niin... Niin, eipä mitään. Ei sitten kuollu. Joo, joo. Vai ei, kun se, eikö ne siirretty jonnekin Kreikkaa tai joo, ja sit ne oli sillä, että joo, et kyllä on Kreikas pärjää hyvin ne delfiinit, ja ne 2 viikkoa, niin molemmat kuoli. Jotain sellaista, joo. Jotain sellaista. Onks tää ihan legit tää? Täällä on kuudon kadot tommoista. Joo, minä ajatus, kun me mentiin jonnekin tutkimusmatkalle, niin me löydettiin tollanen, kun me etittiin niitä 1.14 kyliä ja tota, niinku struktureita. Me löydettiin toi korallibiomi. Se on sellanen iso, että se on tuolla meressä kasvattu korallia tosi paljon. Niin napattiin body of water breathingit ja hakattiin niin paljon korallia, mitä sai. Ja okay. Tökättiin sitä tonne veteen. Tää on kyllä makea. Ja sit tässä löytyy kelmun linna. Oikeesti hurtta. Moikka. Miks tää toinen on hurtta ja sit toisella on tämmönen oikee nimi? Hurtta on suomiräppäri. Tässä on maski toinen. Rauhahne sielulleen. Mikini maski. Babo ja... Babo, en tiedä mistä se nimi. Hei, kato täällä... Hurtle tehny. Mä itseasiassa tässä, kun tässä oli... Se oli se just idea, kato täällä on tota... Kaks turtleen. Pablo ja Escobar, täällä näin. Okei. Ja nää on tavallaan näiden kaikkien turtleen isä ja äiti. Meillä oli kestää kauan tota. Saada näitä turtleen. Ja sitten ne kaikki tosiaan katos täältä ympäri tätä servua. Miten tänne se on sit täällä? Jep. Ja sit tuolla, jos sä näet, tuolla on tuonne uponnut vene. Me ei vieläkään tiedä, miten se vene uppos tonne. Mut se vene uppos, ja se on nyt pysynyt tuolla. Niin se on ihan siisti. Mä en ole ennen ikinä nähnyt tota. Kun sä oot tehty silleen, että siellä on ollut yhdeltä, niinku alimman taso vettä. Ja sit oot laittanut vähän päälle mennä. Ei, kun se uppos. Siis, tiedät sä, auto oli siinä veneen kyydissä. Sit se uppos tonne pohjaan. Okei. Okay. Me naurittiin siinä molemmat. Ihmetellä, mitä kävi. Täälläkin on metroasema. Täällä ei sinänsä ole yläkerras mitään hienoa mun mielestä. Niin, täällä on aika tyhjä. Täällä on sänky. Niin, et se olisi vielä tuo toinen rakennus. Täällä on kans kartta. Arvoin kartta. Tää on vanha, mut... Tässä kävi sellanen kämmi, että me napattiin käteen toi yksi kartta, niin toi uusi stadion päivitty tuohon noin. Mutta tässä näkyy vielä tuota vanhaa tietä ja niinku, vähän niinku vanhaa aluetta. Ei tuolla kyllä lentokentä 2 kiitorta. Niin, että tää reunimainen just lakaa. Joo, se on... Nyt jos se ottais käteen, niin se lakaisi vielä lisää. Jep. Se on vähän jäänyt tuolla. Niin, ei se mitään. Joo, tässä oli tosiaan niinku näitä turtleen munia tää kokos ranta täynnä. Ja mä luulin väärin, että jos sä hakkaat niitä munia, niin sä saat niitä skuteja. Mutta näin ei käynyt ja mä käytännössä tuhosin tän Pablo Escobarin legacyn. Sä tapoit ne kaikki. Joo, mä tapoin ne kaikki ja sit mä ihmettelin, kun ne ei dropannu mitään. Sit mä katsoin, että miten niitä muka saa. Ja sit ne droppaa silloin, kun se hatchaa se turtle. Niin, eikö sun pitää olla vaan paikaa sillä? Joo, ja sun pitää vaan niinku kattoo ja odottaa se, ja sit se droppaa sit suoraan, mut näin ei päässyt käymään. Tässä on meidän vissi tällä hetkellä, jos sitä mun omaa ei vielä lasketa, niin ainoa tommonen oikea farmi, ja sit siellä on se eläimiä aika paljon. Joo, tässä on nää farmialueet. Ja sit siellä takana näkyy mun valtakunta, mihin tullaan sit melkein vikana. Tää on vissiin vaan maisema. Joo, tää on aika maisema. Täällä ei oo kans mitään funktio. Tää on niinku tänne eri alakerta tähän. Aivan laito juttu, jos mennään tänne taakse. Vaikka tätä nyt ei pitänyt esitellä, niin... Ei se tavallaan mitään. Tuolta menee vettä tuolta sieltä alakerrasta, sitten se niinku valuu tähän järveen sillain. Aivan laittomasti. Tuolta se... Aha! Jätevedet vaan valuu tänne. No ihme, täällä näin paljon kaikkea koralle ja muuta radioaktiivista elämää. Sitten noin suonasukkaat on tyyli mutatoitunut vaan tuosta jätevedestä, mitä sinne menee. En tiedä tarkemmin. Tuolla itse näkyy tuolla, just tästä kuvakulmasta jää tuo lippu tänne mun tornin taakse. Mä en näe mitään. Niin. Optifine magia. Se on hyvä. Kans sillä olevan. Tästä kämmenen vaan tänne sisälle itseasiassa. Joo. Tässä tosiaan guari. Mä vaan ei tuonne alas kantaminen. Tästä näkyy ihan tyylikkäästi. Niin tuolta sinne olis päässyt. Joo, tossa on ne rappus tonne. Näkyy alas. Näetkö sä mistä tänne näkyy alas? Tästä näkyy hyvin. Menee ihan 12. Tää aste. Eikö tää ollu luonnollinen? Ei oo. Se toinen luonnollinen on siellä
tuolla metsän keskellä. Eikö niin, tän sä oot hakannut ite? Joo, tän mä hakkas ite. Joo, hyvin saavari. Mitä loppupeli on niin paha jobi? Se on aluksi, kun tämmösiä näkee, niin sit me tässä on kans toimistofilleri. Me annamme kattoo seuraavaks toi, just se suo ihmiset. Joo, niin sinun on päästä tästä. Joo. Mä oon ihan eksynyt, mä oon ainoastaan tää servulla aina tuo mun oma alue. Joo, täällä tosiaan menee. Tää just menee sinne naturaali sinkholeille. Jos mä en tuota tietä epäivää, mut... Joo. Täällä on tuurilla kans mennyt tähän veneeseen. Tässä tosiaan pääsee veneellä. Veneellä tai sitten näitä lilipädejä pitkin tonne suolle. Täällä on tämmö suokylä, eli ei oo natural toi tota kylä. Joo ei, mut nykyään on suokyli, siis tässä pelissä. Nekin on kyllä makea, ne ei oo niin niinku tämmösiä... Tää on vähän niinku iglukylä. Nee. Mut suon keskellä. Nää on se malliseksi sä oot tehny nää, ne on kyllä makeet. Nee. Nää on vähän just tällasen niinku rakennettaminen pääsee. Tää on tässä niinku tämmönen talo, mitä kaikki yleensä tekee. Jep. Tää hobittikolo on kyllä hienoa näistä. Jep. Sitten kyllä sit täällä on tonne tällasikin taloja, mistä on vettä täällä tota. Vettä lattia. Tää oot kyllä panostanut tähänkin kanssa. Kyllä tässä hyvin näkee, että kukaan on pelannut eniten täällä. Täällä servun väliin vähän vituttaa, että ei oo ehtinyt rakentaa niin paljon itse. Jep. Olevina on kiire koko ajan, ihan muuta. Suuren onnettomuuden jälkeen unikaalinen motivaatio katosi. Juuri näin. Suuri TNT-sota vei pikat voimat. Eikö se, kun sä puhut laivaan? Vai pitäisikö tässä olla joku hienompi backstory? Ei kun niin, se oli se... Niin olikin. Joo. Menetin mun alkuperäiset timanttikamat. Mulla oli käytännössä nää samat. Ne oli itseasiassa vielä paremmat kuin nää. Joo, niin oli. Samoin nää timanttikamat. Ja sit mä tipuin mun linnassa, omassa linnassa mä olin ottanut nää pois, jotta mä pystyin kattoo, että minkä näköinen tää skini on. Koska mä en oikein tykännyt siitä. Sitten mä hyppäsin laavaa, kelasin, että ei siitä käy mitään, kun mulla oli niin hyvät kamat. Kuolin 3 iskussa ja menetin kaiken. Sen jälkeen meillä oli game rule, että ei pysty, että kuolee, niin ei menetä kamoja. Se on tavallaan vaan sillä tavalla, että sit jos ikinä haluaa mennä taistelta jotain Ender Dragonia tuota vastaavaa niin päin, niin sit voi vaan ottaa se game rule takas päälle. Että jos haluaa, niin kuin, että on riski menettää levelit. Se game rule, että se on sit oikeesti säästänyt siltä, että jaksaa pelata, ettei yksi creeperi tuu ja tapassua ja sit sua alkaa vituttaa, kun sä menet kaiken. Koska just sieltä useimmat kuolemat, niinku Minecraft on sellaisia, että kuole mitä sun ei pitäisi tapahtua. Niin. Tässä tosiaan Metroissa, mikä on vähän kämänen. Bambu ja puufarmit. Kasvaa mun mielestä jo, ei noin varmaan kasvaa jokaista puuta. Varkoakin ei kasva täällä, koska sitä voi hakkaa niin läheltä. Tää on vähän tyhmä kyllä, kun sä et jaksa nyt täyttää näitä. Tää on vähän... Nää voisikö muokatatkin tyylimään. Mennäänkö nyt tonne... Sen jälkeen mennään tänne. Joo. Ja tässä oli tää Unesco. Joo, tässä on kans toinen muistomerkki. Tää tosiaan tää tie, tää dirttitie, meni täältä. Tonne just tonne Koivusaareen asti. Niin, tuot basesista. Joskus aikojen alussa. Ja sen päällä on tietenkin rakennettu kaikkea. Mut sit kun mä tajusin, että tähän jäi, täällä on yksi pätkä, mistä on vielä toimii. Niinku näkyy tätä vanhaa tietä. Niin siinä on pakko tehdä Unesco-maamerkki. Se on suojeltu just siinä. Ei saa purkaa. Ja sen jälkeen meiltä löytyy joku salainen homma. Ei spoilata vielä. Joo. Tässä just näkyy nää eri maantiet. No, tänne on oikeesti vaikea kävellä. Joo, niin. Tätä kaikkea ei alun perin ollut, mä tein tää. Tein tää vissiin eiletä toissapäivänä. Tänne vähän paremmin erottaa, mutta ei silti niin hyvin. Niin, kirjaimellisesti 1000. Siis oikeesti 1000. Niin. Varmaan enemmänkin. Siinkin on muutama kylä siinä vaan. Ne on sit sellasia filler-kyliä käytännössä. Joo. Rätää nappua. No entry without safety gear. Jep. Ja tässä on tosiaan... kamat tehty tänne näin. Käytännössä niinku ajanut koristella mitä tää on. Ei vaan tässä Annevillekin muuten tehty tänne. Ei kun niin joo, sen takia kun mä tein nimesi noin kaikki kamat niin. Ja HNTS. Ees sulla Nuclear Test Site 001. Tässä on kans tota... No, tässä menee vähän. Kuulostuu mun naapureiden meuhkaaminen läpi. No ei kuulunut. Tää ehkä muutama äänen siitä.
säväys. Ehkä se haittaa. Saa ihmisillä hauskaa. Joo, eli tuo näkyy noi linnat ja muut. Sä et varmaan näe noita. Mennään tänne vaan suoraan. Joo. Tänne ei mitään selkeät reittiä oo, että tää on niinku oikea salasala. Selitä, miten tää toimii. Joo. No siis Minecraft on glitchi. Että tota, sä vois stackata Minecraft with TNT:tä. Vaikka 100 päällekkäin. Ja et kun sä tykität sen tonne alaspäin. Sen ne minecartit, niin ne tosiaan räjäyttää tollasen niinku aika massiivisen tota pamauksen. Ja tota, se oli yke, joka joskus täällä niinku alun perin noita tykitti niitä, se näytti mulle tän paikan. Sit me just seuraavat 20 minuuttia tota täällä sit niinku pamauteltiin niitä minecartteja tonne noin. Ja sit sen jälkeen tottakai erittäin epäimmersiivis, jos sulla on vaan niinku tällainen jäätävä reikä täällä näin. Niin sen jälkeen tässä tuli tottakai toi ydinaset. Tota, ydinohjusten testausalueet, ne on pamautettu reijät eikä mitkään TNT-maikkaat. Se on kyllä ihan magea sit tehty. Mulla on toi tota... Jää tosi riskihyppyä tänne. Lauma teiltä Minecraft, kyllä niinku tässä... Se on Lauma teiltä olut ja Minecraft. Nyt aletaan niinku puhuja komboista. Jep. Ja Artu sanoi hermeettistä. Ja sit menemme nyt sinne tota ydinkärjen luo. Joo, eli sit se on tästä tämmönenkö tämmönen solareitti. Erittäin sekure tota sisäänpääsy. No niin. Tää sivu. Tää jää. Ja sit tota tää on tosiaan hieno redstone virtus, mitä oikein tehnyt vilkkuva lamppu. Ja täällä tosiaan, eihän näe tonne alas kyllä, että pitäisit mennä tonne. Se on vähän huonosti käy. Se huvila ikkuna, että yli, ui, nyt mä jumituin jonnekin maan alle. Sit vaan alas. tää on kyllä niinku, ei oo kaikkien turvastandardien mukainen tää näin. Tota. Tossa näkyy toi, tota, mikä sen nimi on, toi mineshaft, mikä me löydettiin. Se on ihan jäätävä iso suoraan tossa meidän aloitustalon alla. Joo. Se on niinku yksi isoimpia, mitä mä ikinä nähnyt, se on tosi makea. Tässä on tosiaan tää ydinkärki. Tää on vähän hassun näköinen kyllä. No tässä on vähän tää... Tässä on taas sama juttu, että... Tää olis tehnyt 2 kertaa isomman tästä aukasta, mistä tää lähtee, niin tää olis 2 kertaa hienompi. Mut... Tää tila oli mitä oli. Tää on hieno, niin... tuo obsidian blokki koristeen tuolla alapuolella. Niin. Mä just katsoin, se oli makea. Tää on kuitenkin 12, mikä tää on, mihin sä oot hakannut tänne. Ihan ymmärrettävää, että et jaksanut isompaa tehdä. Mun mielestä tää oli sitä varten, että kun mulla toi Silk Touch Pickaxe, niin se on sitten, että se niinku tykittänyt sillä noit tota... Stonebrickkejä. Tää on nyt, kun pitäis laittaa joku jukebox tonne alas, niin saisi hissimusiikin tähän tota nousi. Ja nyt sä pääset kikkailemaan ihanasti tota... Tän tota... Joo, nyt sä heitin tonne alas. Nyt ne leijuu tuolla seuraavan vuoden noin tota... Ei se mitään. Mä voin olla leilua, mä vaan. Noni, dunkki. Sähän mennä 2 miehellä tänne. Vai helpompaa. Jep. Ei tarvitse tapella. Sen jälkeen meillä on vuorossa toi sun mylly, mikä oli tää? Väärä tie. No. Se on tästä näin, suoraan. Aivan. Toi menee sinne Aasivuoren kylään. Ja tota, tässä on tää saha. Niin Aasivuori, koska siinä on Aasi. Joo. Täällä on. Mä en tiedä, näkeekö sitä mitenkään järkeä. No, tästä näkee hyvin. Joo. Se on ihan makea. Tää on. Tää kyllä. Joo, sit täällä sisällä on toi. Se on harmi tota... Tää sisällä on niinku tällainen idea on tavallaan se, että sä lähetät logei tätä vettä pitkin. Tässä on saha, mikä sahaa ne niinku osiks. Ja sitten ne lilluu tonne lampeen asti. Sillä on jo tehty joskus niinku Red Dead Redemptionin aikoihin niinku metsähommi. Tää on vaan vähän pieni tää joki, että pitäis ehkä laittaa vielä. Niin se on vähän niin näin. Tää vois vähän hienosain tähän. Sit tässä on tää, tosiaan missä on kaikki valmiit logit laitettu tänne pihalle. Mitä on lähetetty. Okay. Sit täältä niitä voi lähettää tuota vettä pitkin saataviksi. Eri paikoille. Joo. Tavallaan täältä sit kaikki puut tänne servulle. Onkohan täällä chestissä muuten mitään? Ei oo. Katsotaanko mä säästän tuonne jotain puuta. Siellä on sulla joku ylläri puolen täällä tänne. Ja tässä on tosiaan tää maantie menee sinne. Mennäänkö mä seuraavaksi linnaan? Seuraavassa stadion. Yritettiin katsoa tää järjestys sen mukaan, että mahdollisimman vähän tarvitsis kävellä edestä. Joo. Tässä on tosiaan tää aasivuori tota. Filleritaloja.
Joo, tässä ei mitään. Niin. Ja tossa se, tässä se ydinlaukaus sitten niinku heittomerkeissä avautuu. Joo. Joo, tossa just sillä niinku idea tavallaan se, että niinku noi avautuis noi ovet tosta ja sitten lentäis sieltä. Ah, itse asiassa stadioni tulee nyt tähän taloon. Joo, eli tässä on Jalmio YAB. Tääkin on ruokaa, tää on niin hieno kuin siellä toisessa paikassa. Niin täällä on vaan yksi pöytä, eikä keitti. No yksi. Tässä on niinku, tän hienommat koristelut, on totta kai niinku raha vastaava veronkierto on töissä täällä. Ja sit tota, toimitusjohtaja Kerlon El Mula, missä tulee hienosti. Tää nyt nää vitsit, kun on ihan paska, kun mä oon itse selittää, mut siis Kerlon El Mula, Mula, slangisen rahalle. Ja sit KE, tai K, L, Mu, eli Kelmu, tulee niinku noista tota sanoista. Tällainen feikki alias. K-E. Ei ku K-L-M-U. Joo. Näin se menee. Joo. Kukaan ei tainnut vieläkään. Kukaan ei nauranut. Tähän vähän heinäsirkkuja. Joo. Mutta on kun nää on just näitä psykooseissa. Heitetty tällasii. Hauskaa tota. Tässä on tosiaan stadion. Tää pääsee kiertämään jo puolelta toiselle. Aha. Täällä on yllätys. Nyt täälläkin on jotain, täälläkin on. Yllätys katsoja. Jengi mestoille. Nää on ehtinyt mun luurangoiksi muuttuu, kun täällä on niin kauan viimeisestä pelistä. Jep, okay. Jalkapallohuligaanit. Tää tosiaan pääsee ylä- ja alatasan teille. Täältä näin. Ja me yritettiin rakentaa maaleja tänne, me yritin vähän sommittaa, millainen on sieno. Mutta ei tänne oikein saanut mitään järkevän näköistä. Et tullaan taas sama ongelma niinku joka hommas käytännössä, et liian pieni skaala, pitäis olla isompi. Jep. Mut sit kans se, et sit kun ottaa niin ison skaalan projekteja, niin sit se on niinku käynyt siinä vaiheessa, kun sä oot sellanen perustat, niin sä tajut niinku, et ei jumakaan, ei tästä oo mitään. Täältä pääsi vielä näille ylätasan teille. Tällä hetkellä mulla on mun linnan kanssa sama homma. Jee. Ja tässä tosiaan stadion. Ja perus. Ihan perus. En muista, sä oot olla joku, sä oot olla se, että minä aatus oot just tota. En mä tiedä missä, olkaa siellä, et me oltu ollu just Prahassa sen jälkeen, sit mä sain niinku, et tänä pakko tehdä stadion. Vai taistelu vaan se, et ajattelin, että stadion on pakko tehdä. Ja tässä tosiaan vielä näitä filleritalo lisää. Tässä on niinku toi Hessun Gordin metroasema lähellä myös. Tässä on tää stadionin metroasema. Eli tossa on sit. Niin joo, kun toi oli toi vanha kehätien portti, eli se ei nyt mene minnekään. Tässä on just tää Hessun Gordin. Täällä on kans nyt filleritaloja. Tää pitää kans kattoo. No, tietää mitä tää tarkoittaa. Tuhannen aamun monumentti omistettu sulle. Mä itellä kyllähän niitä tuhatta aamua kertoo. No. Ei tiedä kertoo. Tosta toi on mun mielestä tosi ruma toi yläosa, mut muuten mä tykkään tästä alaosasta, se on niin tarpeeksi. Tarpeeksi koristeltu. Et kattoo muutas me vielä tää ylhäältä jotenkin. Tuo menee makeet tommoset. Et sieltä on niinku toi viemäröinti hoidettu. Siinä on kans yksi asema, mutta asema on vähän liian lähellä tätä keskiaikaista linnaa järjestelmää. Samoin mulla tuli tässä, kun mä tein tätä jokea, kun se tää alun perin ollut tässä, niin pieni ongelma. Joo, sen sijaan, että mä olisin just madaltanut tuota metroasemaa, niin mieluummin tein sit tolleen lasista. Se nyt on mitään. Se on mitään, juuri näin. Ja sit päästä tänne mun alueelle. Täällä on nyt eniten keskeeräisiä juttuja. Ihan vaan semmoinenkin, että tää linna on tota, mitä mä sanoisin, kolmas tai neljäs osa tästä koko kaupungin koosta. Niin. Tähän tota materiaali on just kulunut. Siellä oli Forgessa tota tykitettiin se niistä Stonebrickkejä. No sen takia se oli tulos just tiesä. Joo. Siellä oli. Tässä on. No niin, joo, eli tässä on tää IT-areena. Tässä on, mun piti alun perin tehdä tänne 4 sisäänkäyntiä. Niin, että kun vääntää vivusta, niin ne aukeaa näistä kohdista. Sillä, että tää pystyy 4 taistelijaa samaan aikaan nousta tänne ylös. Mut sitten Redstone vei niin paljon tilaa, että mieluummin että mä varmistin, että varmasti toimii, niin mä laitoin vaan tälle puolelle ja sitten tälle vastakkaiselle puolelle. Et täällä on 2 sisäänkäyntiä. Tällä hetkellä mä en ole ihan sata varma, että miten mä teen sitten sen, että kun ne saa sieltä maan alta, mihin ei tällä hetkellä ei saa reittiä, kun se on blokattu, että miten mä saan ne tota sitten kiinni, että laitaks mä buttonit sitten tälle puolelle niin tähän maan päälle. Ne. Se saattaisi olla paras ratkaisu. Mietitään, missä päässä pitää. Niin. Kattelu. Sen pois sieltä.
Mä mennään näin. No ainakin täällä vanhalla kun dirttistäkkäli, se pääsee mennä vaan. Dirttistäkkäli, se on aina paras. Täältä löytyy mun... Tänne pääsee onneksi vähän täällä kikkaille hyppimällä. Ai niin pääseekin, joo, totta. No niin. Noin. Niin tässä on mun valtaistui. Tästä näkee mun paras näkymä tänne. Jep. Koko areenalla. Se on makea. Sä tyylikäs. Pääseekö tät pois täältä? Ei pääse. Tällä hetkellä niinku tää sisäkäynti. Et tästä tulee olemaan... Tältä puolet todennäköisesti ei pääse mihinkään. Mut sit taas toiset puolet pääsee sit mun makuutorniin. Mikä näkyy tuo kohta. Et palataan siihen vielä. Et nyt tää on vaan... Tommonen epämääräinen torni tossa. Nää käy vielä valmiit. Jos joku on yhtä OCD... Yhtä wannabe OCD kuin minä. Niin huomaa, että on yksi vinossa. Tää koko gladiaattori areena. Verrattuna tohon mun pää, tohon ensimmäiseen rakennukseen tästä linnasta. Ja jos te väitätte, että teitä häiritsee toi, niin mä lupaan, että mua häiritsee se itse enemmän. Kuka olisi huomannut, että tässä olisi maininnut? Sit kanssa, kun sieltä portista tulee sisään, niin tää on kans siitkin yhden blokin vinossa. Joo, eli se näkee itseasiassa tästä näin. Eli toi areena-osuus on viimeistelty, tää yleisö... Ja sitten nämä tornit, mitkä tänne reunalle tulee, ne itse ei ole vielä tehty. Yeah. Ja tääkin on pari, itse asiassa on pari blokkia vinossa. Näin. Tästä on pikkuvikoja. Niin se ei oo suorassa. Tää häiritseekaan sitten tosi paljon. Tästä mä oon vähän mallailu, että millainen mä teen tässä sisäänkäynnistä. Ja mä en ihan varma, teekö joka puolessa samanlaisen vai ei. Ja nyt tässä pystyy juosta täältä ulkopuolelta. Jep. Tässä meidän gladiaattorikaamat. Ne on vähän tuhoutunut, koska täällä on tosissaan aika paljon mähisty. Ne todennäköisesti siirtyy tän ite areena alle sit. Joo, tänne tulee sellaista ihan kunnon tota... Niin. Kunnon sit sellaista, just blurred work sit. Missä se gladiattori lepää niinku, ja rauhoittuu. Justi laitetaan Iron Golemeja ja kaikkea sinne. Ja sit silleen, että siellä on niinku, että nekin voi kävellä ne portaat ylös tonne areenalle. Pystyy tehdä semmosia eeppisiä taisteluita. Nep. Leijoni tässä pelissä ei vissi vielä ole, niitä me ei vielä saada sinne. Pitää ottaa polar bearia. Niin, tai pandoja. Mä en ole aggressiivisia. Aggressiivisia pandoja. Voi olla. Tää, mikä tää, sivuportti. Joo. Tässä on vielä joku pieni auki. Tää, mikä tähän on tulossa, niin tähän tulee varrakin tähän tuota siipeä. Tää on nyt sitten länsisiipi. On joo, länsisiipi, koska lentokenttä on tuolla. Sä tiedät nää ilmansuunnat, sä voit jäädä siinä. Sitten sieltä löytyy... tällä hetkellä ton valtaistusalin lisäksi ainoa ulkoa viimeistelty osa, eli toi torni. Ja sekin todennäköisesti mä vielä koristelen sen uudestaan, että tos mä vaan halusin tehdä, niinku katsoa, että kuinka korkea mä teen siitä. Että mulla ei ollut mitään hajua, mistä materiaalista mä haluan tehdä se. Nep. Et noi Sonebrickit käytännössä tällä hetkellä merkkaa vaan kerrosten korkeutta. Nep. Ja ei saamari, mä tajusin just, että mä oon tosta yhdestä kohtaa onnettanut laittaa niitä. Joo, no, onnistuin näin. No, ei voi mitään. Tähän tulee, mä halusin vähän kokeilla, että ei olisi pelkkästään neljä, että tulisi niin vino sisäänkäynti. Jep. Ja toi torni oli alun perin se on niinku restauroitu kans kokonaan, et käytännössä tosta niinku, se on sama kokoinen torni ennen, ja sekin on niinku purettu ja nostettu uudestaan. Mä en ole sisällä itseasiassa nyt. Se oli ihan hirveä. Se pääsee vaan sieltä toiselta puolelta. Eka niin, ihan totta. Ne joudutaan kiertää sinne.